Arvoisa hyvinvointialueen johtohenkilöstö, meillä on missio. Tehtävänäni on vakuuttaa teidät poikkeusolojen tärkeydestä. Syyni puhua teille on selvä, sillä meidän on tehtävä suunnitelma ihmiskunnan olemassaolon säilymiseksi. Teidän on varmistettava varautuminen ollaksenne valmiina. Jatkuvuus pitää varmistaa. Ja valmiussuunnitelma, sen on oltava kunnossa. Tämän lisäksi teidän on hyvä tietää keskeiset käsitteet. On valmiusharjoitus, on olemassa tilannekuva ja meillä on olemassa myös resilienssi, eli muutosjoustavuus. Me hyvä myös tietää syndemian käsite. Se on eräänlainen kriittinen kombinaatio-osumapiste. Sitten on varautumismielikuvitus, joka on tärkeää tiedostaa ja laajentaa sitä omaa. Sisäministeriö on tehnyt kansallisen riskiarvion, joka sisältää mahdolliset uhat. On lista uhista, joita Suomen hyvinvointialueeseen voi kohdistua. Toinen lista on erittäin hyvä osoite siitä. Aiheeseen liittyy lainsäädäntö ja kirjallisuuteen, mitä varmasti hyvin tiedätte. Lainsäädäntö, tunnette sen läpikotaisin, mutta perehtykää siihen vielä kerran. On olemassa muita kirjallisuuslähteitä, erittäin syväluotaavia ja kattavia. Asian hyväksi voidaan myös tehdä jotain, asian eteen voidaan tehdä vahvistavia toimenpiteitä. Olen esittänyt tässä slaidissa, pyrin menemään niissä pohdinnoissani syvälle, niin että se parantaa teidän toimintakykyä, kun menette sinne kentälle parantamaan sitä. Ja tässä vielä tehtävässä käyttäminen lähteet, erittäin asiakkaat lähteet, asiantuntemuksella tehty, joista saan paljon irti ja edistävät oppimista.